Hyvää iltaa kaikille ja tervetuloa jälleen kerran STTVn pariin. Tänään vuorossa huonoja uutisia niin kuin suomalaisesta näkökulmasta. Tässä on kansalaisen juttu kyseisestä uutisesta. Eli tuo korkein hallinto-oikeus on linjannut tällä viikolla, että sinimusta liikettä ei enää luokitella puolueeksi. Tämä käytännössä tarkoittaa sitä, että he ei enää voi osallistua vaaleihin puolueena siten, että okei, sulla on puolue ja sä puolueena ilmoitat ehdokkaat. Ei, jos se haluaa osallistua vaaleihin, oli ne mitä vaaleja tahansa, niin heidän pitää luoda erillinen yhdistys ja kerätä sitten nimet sitä vaalia varten aina riippuen aina mistä vaalista on kyse, riippuen montako nimeä tarvitaan, eli heidän täytyy joka vaaliin sitten tehdä uudet ehdokaslistat. Tämä on tietenkin tosi huono uutinen sinimustille, tämä on tosi huono uutinen niin kuin etnisesti ajatteleville suomalaisille noin niin kuin yleensä. Tämä ei ole ollut erityisen odottamatonta, se oli jo epävarmaa, että saako sinimustat puoluestatusta ollenkaan, no he sai, mutta no, nyt se on sitten viety pois. Onko tästä mahdollista valittaa? Mun käsittääkseni ei, koska kyseessä on korkein hallinto-oikeus ja korkein hallinto-oikeus on hallintoasioissa korkein oikeuselin, niin sitä käytännössä, no okei, teoriassa ehkä siellä voisi olla joku EU-taho, mutta silläkään ei ole valtaa Suomessa korkeimman hallinto-oikeuden yli, eli käytännössä tästä ei voi valittaa. Mitä tämä tulee tarkoittaa niin kuin suomalaishenkisten ihmisten suhteen, niin todennäköisesti osa ihan puhtaasti luovuttaa, toteaa, okei, tämä oli viimeinen yritys, enää ei kannata mitään, tämä homma menee vessasta alas. Osa todennäköisesti siirtyy muihin vielä laillisiin vaikuttamiskeinoihin, on ne sitten kulttuurisia tai jopa uskonnollisia tai jotain muuta yhdistystoimintaa vastaavaa. Toki niissäkin on aina se ongelma, että jos joku niistä osoittautuu erityisen menestyksekkääksi, niin aina siitäkin voidaan tehdä laitonta. Ja sitten on tietenkin se huolestuttavin, että todennäköisesti osa, jolla vielä oli jonkun verran poliittista toivoa, niin tämä osoittaa heille, että käytännössä poliittisesti on mahdotonta Suomessa ajaa suomalaishenkistä politiikkaa, joten käytännössä vain laittomat keinot on ne, millä voi edes teoriassa olla mahdollista saada jotain aikaa. Ja tämä todennäköisesti tarkoittaa sitä, että osa, jolla oli vähän toivoa sinimustien varassa, niin tulee radikalisoitumaan entisestään ja siirtyy jatkossa laittomiin toimiin. Näin minä veikkaan. Eli huonoja uutisia suomalaiselta kannalta. STTV kiittää ja nähdään myöhemmin uudestaan.